No niin, tervetuloa jälleen mukaan Massikka 61 videoiden pariin, ja tänään olemme Minecraft Realms-pelissä ja maailmassa A ja osaa 14 ja video numero 519, ilmestyspäivä on sitten 15. lokakuuta eli tänään, ja laitoin tästä jo tämän alkuun tänne, täytyy painaa tuosta E-kirjaamista tuosta, että saan tähän isolle näytölle tämän kuvan. Tässä oli tuo OPS-näyttö tuossa näkymässä samalla. No niin, ollaan jossain Luvalassa tällä hetkellä. Menty johonkin Luvalaan. Mitähän mä oon tää tekemässä ollut? Onks täs ääntä? Kuuluu niin outo. Tuo äveleehän se ukkeli. No, kokeillaan kovaa mä saan. Kyllä, tässä ääni on. Eihän se muuten olisi tuonne. Mitähän, missähän kerroksessa? Niin 16 kerroksessa. Ai niin, mä olin tässä yläpuolella, kun tuossa oli tarpeeksi pieni toi koppero, niin se voi hyvä olla yötä. Tässä Realmsissa ei aina tiedä. Täällä on työmaa, joku valtava rakennustyömaa. Uudelleenjärjestelyt menossa. Ja mitähän mä tässä olin tekemässä viimeksi? Tässä on joku, tämän olen rakentanut tähän. Ja tässä joku uudelleenjärjestely menossa. Mikäs tää menee? Yhtään muista. Tässä on joku uudelleen. Tässä on joku laitettu tämä tälleen. Mä isonsin tot rakennelmaa tossa. Tossa menee tää. Tää on ilmeisesti rakennettu tänne asti oikein. Nyt. Tää on niinku punaisten aluetta tämä. Tämä on oikein rakennettu. Mitäs tää sitten muuten on? Tuossa on punaisten ja mustan alueen raja, mutta mitäs tää tarkoittaa? Täällä on kaikki niinku, toi on niinku rakennettu valmiiksi tohon asti. Pitäisikö se rakentaa niinku tästä? Tekisikin niin leveä, että rakentaa se niinku tästä, kun se tulee tuolta, niin alkaisi tästä tekee tonne sitten alueita. Tekisi tän tämmösenä leveänä tonne. Niin, se voisi tietysti niinkin tehdä. Tästä lähtisi punainen alue. Joo, mä laitan ton tosta pois ja ton ja otan vaikka ton kiven tosta. Joo, mä teen tosta tonne päin. Sitten semmosen mä teenkin. Tähän muuttuu sitten tää homma. Tästä mä panen nää pois vaikka tohon asti. Se on aika selkeä raja tonne. Sitten mä annan siitä tonne ja teenkin siltava. Tästä näin. Tässä oli se, missä toi edellinenkin alue päättyi tohon. Siitä jatketaan tänne päin. Vedetään tähän. Mikäs leveä se muuten on? Kolme tulee tohon. Kolmas ja neljäs vie tohon. Hei, tässä otan valkoista kiveä alla. Tuo täytyisi ottaa pois. Punaista kiveä. No, punaiset ja valkoiset täytyisi kaivaa, mutta mä olin kyllä aika alhana nyt tällä hetkellä, kun ei se ollutkaan toi. No, että se oli tota noin, niin nyt painaa tosta. Mä olen 13 tasolla tällä hetkellä täällä, niin toi tulee siis tohon. Tohon tulisi multaa sitten. Onks mun multaa mukana? Onhan tää mukana. Tuohon tuon painetaan 1, 2, 3 ja 2 ja 3 ja 1, 2 ja 3 ja sitten siellä on toi punainen ja tosta 1, 2, 3 ja 1, 2 ja 3 ja sitten pitää löytää vielä andesiittiä tonne, pannaan semmonen vielä tohon ja siihen pannaan heitetään lamppu päälle. Tonnekin voitaisiin tietysti on nyt jos. Niin no periaatteessa tarvitsee lasi olla tossa. Tää jatkuu sitten tonne päiten. Ai niin, mut nyt mä tein sen, ei se mennytkään tähän asti, se on tähän asti. Kaivetaan sitten tästä vähän pois. Taas nää pois tästä. Noi, mitäs täällä oli tota työn alla täällä? Mä voisin oikeestaan heitellä tohon tommosen andesiitti rivin, että ei tuu mitään örkit sisään. Se on aika ikävä tilanne, jos mä oon tekemässä tässä ja selän takaa tulee joku zombi tai joku muu. Se ei oo kivaa. Joo, otetaan ton verran tohon ja tosta lähtee niinku valkoinen alue sitten. Onks mun valkoisia täällä? Onhan mun valkoisia. Pannaan valkoisia tohon tilalle. Tohon laitetaan valkoisia 1, 2, 3 ja 4. Ja siihen laitetaan multaa. Nyt multa laitetaan kyllä tonne puolelle. Mutta tätä ei ole tehty tonne päin. Vai niin, se on tekemättä. Se ei voikaan mennä tosta.
Joo, se on tosta. No joo, menee se siitä silti, mutta toi on meitä tonne tekemättä. Mä taidan hakkaan nää pois ja tästä näin, tän pois, tämän välin. Tohon asti, pannaas tonne kohtaa se. Vaikka tuohon pannaan. Tolleen vaikka, niin koko se silleen siellä. Mites tää menee tää? Aina kun mä täytyy hakkaa noita pois. Paljonkohan tässä uskaltaa mennä se, onks mun mustaakin on, mun sitäkin. Otetaan noin maat tohon, tonne tolleen vaikka siellä. Anna noin ja... Oho, tää on hyvin oikea paikka. Tässä on vähän valkoista tossa. Täytyy kattoo, ettei tipahda mikään laavaa. No aina maara tuossa, että alla saattaa olla laavaa. Ollaan 12 tasolla, niin se on vähän... Tässä nyt vielä pitkä matka, vaavat on siellä pohjaa sitten. Joo, tästä täytyy jäädä tänne vähän vinoa, kun hakataan. Tässä ei ainakaan ole laavaa. Tässä varmaan tässä voi olla laavaa, tässä on paljon alla, jos niitä on. Ahaa, tuo menee tonne. Tästä laavaa. Tässä kohdassa. Ei ollu. Ei onneksi ollu. Laava ei oo kivaa. Onnaa kiveä näin täytä. Mitäs tää sitten on? Nostetaan. Oi jumma perästä. Nyt. Tulee laavat ulo. Ei tää oo mun kiveä enää. Missä mä pääsen ylös? Mulla ei ole tota... Ai, mulla ei yhtään hakkuja. Onneksi mun työmaa on lähellä. Ei tuolla ainakaan lähellä työmaa. Onks täällä yhtään puuta? Puuta! On puuta. Hyvä homma. No joo, eikä se riitä. Joo. Pikkuja. Pikkuja ja... Mä olen nyt vaikkisin. Tehdään nyt näitä sitten tähän kolmeen. Tehdään vaikka vähän ylimmäisiäkin tohon, kun näitä aina menee. Pikkuja oli ton verran. Pannaan noin pois. Tää oli hyvä. Hyvä homma. Mennään takas. Missäs muutin? Tuolla puolella ei oltu. Tää puoleeksi mä kaivan tuohon. Siellä on kaivantoa. Joo, me on tästäks mä menin. Niin. Joo, otetaan nää pois, nää tämmöset. Tommoset tosta alta. Tohon korkeuteen. Asti. Tosta tonne. Noi! Tästä aina ei tää pitää kans. Oi, että loppukivet. Loppukivet, onks mulla yhtään kiviä varastossa? Ovi kiinni, vaikka ei se nyt tämmönen periaate. On siellä, ai, lapio tuli sieltä mukaan. On siellä kuus. No niin, katsoo vähän noita. No nyt se on mulla täällä tämmönen. Aha, 10. kerros on punakiveä. Ahaa, täällä on punakiveä. Joo, täällä on tämmöset ovet, ettei täältä pääse yrkit sisään, ettei tuu kävele rappusia pitkin yös. Joo, mitäs tota noin, siellä olisi 10. kerros, sehän on aika, siellä optimaali vielä se 10. sen alue. Mutta mä teen nyt tänne 13. tänne päälle ensiksi, niin näen sitten tota, että missä on laavaa, ettei tuu niskaa, kun 10. kerros olen. Joo, tää ei ollut se oikea puoli, siinäkin olisi muuten valokusta. Se täytyy kaivaa ylös. Mun tarvii aika paljon sitä kiveä. Minä tänne puolelle. Tästä pannaan sitä ja näin
tää lattia takaisin. Kaivettiin toi dioriitti sinne pois. Vähän niinku tommos graniittia toi. Valkoista graniittia toi dioriitti. Ehkä se onkin sellaista. No tiedä, onhan toikin punaskraniitti. Se on varmaan valkoista. Dioriitti eli valkoinen graniitti. Se on enää ihan sen näköistä toi valkoinen graniitti. Toi kuvio. Jos se on, onks toi andesiitti sitten harmaa graniitti. Sekin on vähän niinku sen graniitin näköistä. Semmosta on aina valkoista punaista harmaa graniitti olemassa. Niin. Mites tää cobblestone sitten on? Jotain gneissiä. Tai onks tää sit harmaa graniitti? En tiedä. No. Sitten tuota. Toi meni tonne. Tähän tulee tota. Niin siihen tulee kolmen tota. Oliko se muuten, mä en muista enää yhtä, miten mä tehnyt sen. Sehän on leveämpi nykyään, joo. Siis siinä on kolmen käytävä ton lisäksi. Nyt tossa pitää olla harmaa. Andesiittiä pitää olla tossa kulmassa. Tässä pitää olla andesiitti. Tää on väärin, toi on rakennettu. Ja mä oon andesiitit tässä nyt. Se on tuolla. Tänne tohon tilalle. Andesiitti pitää olla tossa. Joo, ja sitten siinä on kolme, yksi ja noin. Pitäis mä ottaa nää pois nyt sitten tästä kuitenkin ton toi väli tosta. Mä otetaan se pois siitä. Tää hankaloittaa muuta liikaa tän tekemistä. Vähän meni pimeeksi tää kulma. Pitää nyt heittää yksi lamppu tuohon, ettei. Se on ihan pimeä. Joo, me tarvitaan raaka-aineet, sen takia me tätä tehdään. Joo, siinä oli toi, ja sitten me tarvitaan tohon uusi tommonen. Ja tohon tommonen. Ja tota, yksi, kaksi ja kolme, ja sitten me laitetaan tonne. Ja sinne me laitetaan yksi, kaksi ja kolme ja tohon. Joo, tämmöset laitetaan. Näin on. Tonne ei voi laittaa lamppua. Tähän tulee lamppu. Tonne tulee lasi. Lasi. Ei tuon multaa. No mä laitan multaa tonne. Yksi, kaksi, kolme. Joo. Ja tähän tulee ovi. Nyt on tietysti vähän semmonen asia, on mulla ovia, ei mulla ole lasia, ei oo. Vähän voisin tota, mä olisin siihen ton tonne ja heitän tossa yhden leivän palan naamaa, yhden leivän tossa syötiin. Nam nam nam, noin leivät syötiin naamaa. Joo, tää lähtee tonne sitten. Otan tosta noin, niin yksi, kaksi, kolme ja yksi ja kaksi, nyt sinne meni se ja andesiittiä tosta. Ja yksi, kaksi, kolme ja tuo. Kyllä, ja tästä meidän täytyy hakkaa varmaan näitä pois tätä kulmaa, koska toivoo, ettei tää pitää vastaa. Noi, tosta. Täällä on tonne ylemmäksi. No niin, ja sitten vie. Se vaavaa tulee, niin heitä väistää vie josta karkuu. Pitäisikö mun pitää tosta vähän tonne päin? Tulikin tommonen. Sitten on rautaa. Siinä on rautaesiintymä. Rautaesiintymä.
mä laitan siihen sitten tota punasta. Kolmas. Yksi. Joo, mä täytyy yksi ryyvi ottaa. Joo. Kolme ja tonne ja sitten andesiitti. Päätetään se toistaiseksi ainakin tähän päätetään tää se. Tän eteneminen. Tää on aika hyvä. Tai olisiko se vielä tehtävä, en tiedä. Tossa olisi kyllä. Se on yleensä silloin, kun tulee tommonen multa, niin siellä on todennäköisesti takana, sen mullan takana on toi. No ainakin viimeksi oli toi multa ja sitten sen takana oli toi laava. Laava luovat siellä jossain reunassa. Eli totta, niin pitää olla tossa vaikka toi raja. Tääkin voisi olla kyllä siellä silleen, että se menisi samaa tasoa kuin toi toinenkin jo. Se olisi kyllä aika hyvä, jos pääty olisi samassa. Katosta ei viitti. Dioreet tästä ylöspäin kaivaaksia tuo tuolla laavan iskoa. On ollut kokemusta, että laavan ympärillä on dioreetti. Toikin multaa tuolla yhdellä. Tänään siihen yksi lamppu, niin on se. Se voi päällä olla toi. Pitäisi ylhääpäin käydä katsomassa, että sinne ei viitsisi ylöspäin kaivaa. Siitä tuolta ehkä laavan isko. Alaspäin voi kaivaa, mutta ei ylöspäin. Täytyisi tehdä yläpuolelle kanssa joku huone ja sitten katsoa sieltä, että onko siellä laavat vai eikö siellä laavat. Se on vielä yksi taso tuolla takana. Pikku probleema tietysti, jos siellä on nää täytyy ottaa pois. Ottaa vähän kulmasta pois tosta, että otetaan siihen asti vaikka 1, 2, 3 ja andesiitti tohon asti, tehdään siihen se rajaus. Joo, en tiedä. Siinä sitten tuohon tulee lasi sitten päälle. Voi vittu sentään. Miks toi? Mä muuten, tässä olisi ollut tää tiekin, mutta aika paha. En tiedä, mistä ne pomppi siihen tulla. Tää on auki tonne asti. Jostain ne pääsi. Täällä on niin valosaa, että täällä ei ole tarpeeksi. Täällä ne varmaan pääsi tänne, kun täällä ei ole tarpeeksi. Täällä on liikaa pimeä. Mä menen ihmettä taas niinku pomppi siihen tommoset. Ikäviä tommoset, just täältäkö ne tuli. Mitä mä teen tässä? Niin ja kuinka pitkälle tää pääsee ympäri? Mennään tohon tommoset esteet, ettei ihan sieltä ympäri. Tuolla on kultaa. Tuo on hiiltä. No joo, ei pääse ihan sieltä pomppimaan enää. Pannaan tonnekin yksi. Mitähän mä tein tästä? Tohon tuo graniitti. Joo, mä laitan sen valmiiksi, ettei sieltä ihan että pääset tuo pomppimaan. Tässäkään ei olisi päässeet, jos mulla olisi ollut ovi tossa edessä. Niin olisi pitänyt olla. Siinä olisi pitänyt ovi. Kun ei ollut ove, niin sitten ne pääsi pomppimaan. Onks mulla ovi? Onhan täällä ovia. Pannaan vaikka 3 ovea mukaan.
Mihin mä laitan? No mä laitan vaikka to. Ja sitten mä laitan noin hiirepoistus, mitä mä oon hakkannut. Tuon mä voisin laittaa tonne, niin voisin tonne. Mä saan yhtään noita ilmapalloja. En tiedä mitkä ne joutu. Mennään tota... Oi oi, mä joudun ansaa. Tätähän mä olin tekemässä. Niin, tänne. Tänne. Pitäis ottaa, niinku piti ottaa se ovi. Ettei nyt ihan enää pompi tässä. Äsken on vähän tuli semmonen ajatus, että voi ei. Anna, hei, sitä pitänyt heittää. Eikä sitäkään. Miten mä voin heittää tommosen puupalikan siihen, kun mun piti laittaa ovet. Eikä aika paha moka. Toi piti laittaa siihen. Saanko mä tähän kanssa samaa suuntaan? Tonne. Miten se auttaa, jos on nää? Annaan nyt sen verran tohon, että tää... No niinku toi ei mene tonne päin, tää jää auki sitten tästä. Ja nyt se ei oo... Se ei voi olla tossa kohden, no täytyy olla noin... 1, 2, 3. Tää on väärässä paikassa toi ovi. Aina on väärä paikka. Toi ovi ei kuulu tohon. Ei kuulu tähän, se on tuolempana. No joo, tää menee väärään paikkaan taas. Toi tuohon. Siis tossa on 3. Sitten tulee... 3 jälkeen tulee toi andesiitti tulee sen jälkeen. Toho. Sitten tulee tota... No voi ei. Nyt mä laitan näitä. Sitten tulee tohon yksi ja tohon yksi ja... Ovi tulee tohon väliin. Tohon tulee ovi. Tonne tulee vielä sitten andesiitti, mutta tota, pannaan nyt se andesiitti tuohon, tuon oven voi ottaa pois. Tuon andesiitin tulee ja tuohon andesiitti, sinne täytyy sitten hakkaa lisää tuonne päin. Ei aika ihan tietoisesti pääse hyppimään tähän nyt sitten niitä elukoita, sillä aikaa kun mä oon täällä. Ei toi kai, ei, toi oli tähän kulmaa, ettei se pääse tosta ovelasti. Se on varmaan muuten tullut siitä, mä kiusaamaan, mutta kun se ei pääse. Paha juttu. Mennään 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ai hei ai ai, siinä on punaista kiveä, se on pakko ottaa, mulla on punaista kiveä pulaa. Se on kaivettava sieltä esiin, tohon toi saa peittää andesiitin ja... Joo, oh, tonne multaa. Näin. Ja tohon voi ottaa punaisen kiven. Joo, ja tohon voi laittaa lampu. Joo, mut nää täytyy kaivaa irti. Nää punaiset. Toivoo, ettei täällä... Täällä voi kaivaa tästä ihan pinnasta, mutta lappuu näitä. Joo, on muuta kuin näitä punaista. Nostaa ylöspäin yksi. Täytyy laittaa toi tohon varmaan, ettei voi... Täytyy hakkaa toi pois tosta siksi aikaa. Ja... No aika tohonkin yksi lamppu. Lamppunen. Tai yhtä kerrosta vaan. Tarvitaan näitä graniitteja, mistä on näistä jatkuva pula. Että me tarvitaan tässä rakentamisesta graniitteja aika paljon. Nyt ei oo tullut. Nyt joku... Kyllä mä menisin niinku käytävähän, mä menisin tekee, mutta mun täytyy saada tota... Vieläkö se jatkuu alaspäin? Aika iso tää aura. No tässä kivet on pois. Tuonne alle menee. Vieläkö se menee sinne alle? Mennä mä tuonne pääsen. Menee tuonne ylemmäksi vähän, ettei. Joo, tänne.
Mä menen tohon päälle. Tää on turvallisin panella vähän ylempää itse. Jossain kuplii. Ei ollut siellä se ongelma. Mä pääsen tosta, mutta täytyy varmaan hakkaa tuohon yksi. Siinä on punakiveä, se on pakko kaivaa pois, punakivet. Noin, hypättiin sinne. Nyt meidän täytyy vähän ottaa tosta varmaan toi valo pois. Mikäs me laitetaan tää? Ja tuohon. Ja tonne. Nyt mun kaivaa tää kivi tässä pois, kun tossa. Hei voi ei, se on rauta alla. Nyt menee vaan jännäksi. Mä täytyy ottaa näin pois, kun mä oon aikaisemmin hakkanut. Pääsen tonne kivelle käsiksi. Pakko ottaa tuon rautalle kiviä pois. Minkä, mitäs tuolla on muuten alla? Mä otetaan tosta. Just niin, mikäs siellä on rakenteet alla ja mä en voi sinne enää kaivaa. Toi punainen kuuluukin siihen. Joo, siitä, sitä. Niitä ei haketa. Niitä, se on vaan tää alempi kerros, mikä oikein olisi. Ne ei kuulu tähän. Oho, se on taas kivi. Joo, ei tästä tiedä oikein. Toi varmaan. Jääkö siellä? Jos mä seison tässä ja sieltä tulee laavat niskaan, niin on pakko mennä tonne turvallisemman päälle. Täältä ei tullu. Nyt mä tulen sinne ton auki, että mä pääsen vähemmäksi. Nyt mä otan sieltä granit tota kiveä tuolta. Joo, tuolta on tonne. No niin, saaks me kaikki? Sai. Nyt mä oon aika hyvä malli tuot, vedetään noin. Riittääköhän mun kivet tähän hommaa? Voi olla, ettei riitä. Tää meni aika paljon kiveä, mutta täytyy kaivaa jostain lisää. Saadakseni tän umpeen tän tohon korkeuteen. Saakka. Nyt ei voi laittaa kiinni, kun se on noin. Joo. Mulla ei tarvis mä tohon, niin kuin mä en saa sitä, kun on tuo onhan mun rautakiivi, rautahakku. Hyvä. Mä en saa punakiveä, jos mulla ei ole rautahakkua. Arvasin, että siellä on allakin. Mistä mä arvasin tän? Mä otetaan ton vasara, ton lapion kanssa toi kivi. Toi. No niinpä. Oho, onks tosta olla mitä? Otetaan vähän ympäri tuolta, että on aika paljon niinku, voisiko tossa olla tässä, on, missä mä olin tässä. Onhan siellä rautaa. Tohon asti. Katsotaan nää kaikki mahdolliset kulmat. Ei oo tuolla rautaa enää. Mitäs tuo? Ei oo sen alla. Joten näähän mä voin hakkaa tietysti ihan. Ai, siellä on alla rautaa. Ai, jos siellä on laava alla, niin sitten on aika paska.
Mun täytyy yrittää kerros kerrokset mennä alas. No niin, en päässyt tosta pidemmälle. Hakataan tosta, nyt otetaan vaikka toi kulma täällä. Hyvä, ettei tullut tästä joskaan tiedä. Ollaan näin syvällä. Siinä oli, siinä vielä on alempana punakiveä. Oho. Ei ollut kuin laava alla. Vois hyvä, mä olen tässä nyt. No, huviksi mitta. 7 kerroksessa olen tässä. Aika syvällä olen. Nyt voitais panna sinne 7 kerrokseen tommonen. Turvataksemme toi. Noin, ja sitten hakataan nää. Ihan vaan tavalliseen pikiksin tästä. Joo, ei ollut onneksi hivettiin. Saatiin raudat talteen. Ja sitten pannaan ihan vaan tämmöset takaisin tonne. Ja seuraava kerros ja... Seuraava kerros. Mennään vähän ylöspäin. Ai nyt loppu kives, ei loppunutkaan. Ajattelin, nyt loppu kives. Onneksi ei ole ketään, onneksi ollaan aika suojassa. Suojattu itsemme täällä, ettei koko alue ole. Sitähän tässä just tehdään rajauksia, ettei... Just mulla on huonoja kokemuksia, kun mulla on koko alue ollut. Ja sitten kun joku zombilauma tulee siihen alueelle, pahnaa itsensä, sitten on ihan kauhea pula. Niitten kanssa niitä pärjäs sitten tuntetuttaa pois tuosta, että sitä ei ole tässä. Ai tossa on oikein noijat. Joo. No niin, paljon meillä on aikaa tässä vielä kuvata. Tunnin video tehdään, nyt ei tehdä lisäaikaa tänään. Reamsiin, kun näitä tulee taas. Taas, oho, se lähtääpä herkästi. Taas, ja nyt loppu kives. Vielä on 51 kiveä. Tätä kiveä, niin. Hyvä homma. Tosta otetaan noin pois tosta. Joo, hakataan nää pois. Nämä tästä. Sielläkin alla. Aika syvää oltiin. No niin, mä menin kuitenkin mieluummin vähän ylempää hakkaa tänne. Jos kuitenkin, ai sielläkin on. Siellä oli tietysti vielä vinottainkin. Olis ton alla mitään. Kyllä päästä sinne. Ja nyt tehdä näin sitten. Toi tonne. Mennään itte vähän ylemmäksi tonne alle. Tohon. Mennään itte vähän ylemmäksi. Olen saanut mennä aikaisemmin laavaan jaloilleni. Niin sen takia tullut joskus jopa kerran taitaa kuolin laavaa, kun tuli semmonen laava ja mä jäin sinne alle. En ollut varovainen. Mites tää nyt menee toi nyt tonne? Joo, tosta noin. Nää lähtee tosta. 2, 3. 1, 2, 3. Tuolla olisi tota... No joo, mä voin ottaa 1, 2, 3. Mä otan tosta noin, niin näitä vähän pois. Pääsee sitten tonne tarvittaessa. Tonne voi heittää vaikka yhden tommosen. Vähän matkaa vielä täytyy tehdä. Vähän on arveluttaa noitten hakkaaminen. Nyt pannaan siihen vaikka lamppu. Noitten hakkaaminen arveluttaa nyt. Miks mulla niitä andesiittiä nyt vielä tossa? Otetaan niitä tuolla. Tonne päihin. 1, 3 oli. Tommoset. Siihen täytyy saada. Mulla ei ole multaa, niin mä voin jatkaa tuonne. Niin tonne ei pysty nyt tekemään sinne, kun siellä on toi. No mä otan ton riskin, ei mulla lapio. Meillä sitten mä otan ton riskin nyt, mitä toikin on vähän väärässä paikassa. No mä otan täällä.
Toivotaan, ettei se tule mitään nyt niskaa. Toi olisi varmaan pois ja laittaa siihen vaikka kaksi punaista kiveä. Jatkuu sinne päiten. Sitten otetaan tosta toi valo pois. 1, 2, 3. Ja 1, 2, 3. Siihen antaa siitä perään. Niin sanottu, tossa on toi 1, 2 ja siihenkin andesiitti perään. Ei nyt voida oikein, no niin, me onhan nyt täältä näihin laittaa nää valmiiksi nää lamput. Täällä on tää pohja. Oliko siellä jossain tossa? Tossa voi ottaa ton pois. Toho lamppu. Tää on ihan tämmönen sakara, mut mulla ei oo niitä multaa, eikä lasia. No niin, mut toi on vähän tänne, tietysti laitoon noin lasit, noista, no mä joudun tuolla puolella, että laittaa sen lasi, mun täytyis kattoo, kun on lasia niin. Joo, semmoista se on. Ja niin toihan pitää ottaa pois, kun ei se kuulu siihen. Toki voisi tehdä oikeastaan tuohon keskelle, mistä se jatkuu. Tuonnekin voisi tehdä keskelle semmoisen, mistä se jatkuu. Tai sitten laitetaan siihen 3. No on se kyllä aika kallista käyttää näin montaan, että... Joo, eiköhän se ole siinä. Katsotaan siitä sitten, saatasko me sinne, no, multa on kotona, onhan tää vielä sen tää 27, multa on vähän väiso, kohta joutuu multa, ei saa oikein mulla, että saa, nyt se saa, mutta enemmän nyt saa, kun lähtee tuolta maan päältä hakemaan. Pitäisikö mennä sieltä hakemaan multaa lisää, että alkaa multa loppumaan. Toi oli siis tonne. Tätäkö mä tein? Joo, sitähän mä tein. Nyt on mun lasia. Tai on mun 35 multaa vielä. No joo, mä teen tästä niin tonne. Tonne. Miten näitä, missä on pasit, toi valmiiksi. 3 ja 3. No niin, tämähän meni aika hyvä. Mulla ei ole kyllä tonne laittaa nyt sinne lasin multaa. Mä otan noita näin sen. Lasia, mutta jos mennä kyllä hakee multaa maapinnalla. Onko? On 50 lasia, hyvä homma, ja noitakin löytyy vielä 21. Noin voi laittaa tonne, mitä nyt tarvit puut. Noin punakivet voi laittaa tonne, ja noin raudat voi laittaa tonne, kun mä tarvin nyt varmaan jossain. No täällä olisi villaakin, jos sänkyjä tehdä. Joo. Joo. Onks mun sänky? Onhan mun tää sänky. Tässä voi vaikka nukkua tälle, että jossain maan päällä kuoli nyt elukat, että nukui. Joo, teivät tuu tänne. Mitäs mun pitäis tehdä sitten? Mitäs mä olin tekemistä? Mä olin ihan polva sekaisin. Tonne päin mä en ollut tekemässä mitään. Mä olen varmaan täällä. Täällä mä olkaan ollut. Tää oli siitä noin leveä nyt. Tänhän vois varmaan hakkaa pois tästä. Tuonne laitetaan tonne ja sitten tuonne jättäis ton vaikka tolleen. Noin. Tähänkin voisi tehdä semmoset, kun tää menee tolleen, niin ottais vaikka tommoa, niin mut siihen tarvii lasia.
Otan nyt tommosen varmaan nyt. Tommoset laitetaan noin harmaisiin. Tonne kanssa. Mä laitan väärää paikkaa. Mä laitetaan molempia. Harmaisiin mä yleensä laitan sen, mutta oververskin pitäisi olla. Onko vaikka tolleen? 1, 2, 3 ja... Mä nyt tonnekin olisi saanut laittaa. 1, 2, 3. Tää on aika hyvä. Tuohon laittaa sitä kanssa. 1, 2, 3. Joo. Näin se on. Onks toi jotenkin väärin? Ei. Se menee tonne. Tää ei me kuitenkaan tehdä. Meneehän se. Tuolla on tuommoinen huoneisto, missä se laavaa on. No niin, siellähän se laavaa vittu. Tuollahan on tuommoinen tämmönen. Täällähän on tämmönen. Täällä ei ole lamppuja takana. Tänne on yksi lamppu tuonne kulmaa. Siellä se on pomppimassa. Joo. Tuolla siellä. Mites tää menee? Siis mitäs mä nyt oon tekemässä? Niin siis tätä. Täytyy varmaan tää raivaa tonne päin. Aika iso alue. Se on vaikka tohon asti. Ton pitemään mä en mene. Jokaa vie. Pannaan tähän pari lamppua. Tuohon nyt. Mä en tehdä tän kanssa tehdä. No joo, toi tulee tuolta. Tähän menee niinku. Mennään tää puoli. Missä se valkoinen oli? Mennään valkokiveä tuohon. No tota. 1, 2, 3 ja... tuohon. Mitäs tää puoli sitten on? Sitten tulee tosta, kun se ovi menee tässä. No niin, tehdään tuo ove, kun tähän menee tälle, niin tähän lähtee tonne sitten. Niin. Periaatteessa lähtisi tosta. Suoraan tonne. Mitenköhän tämä menee, kun se menee, tai se ei voi mennä tonne. Siitä se menis kuitenkin. Kolme. Andesiitti. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ja tuota andesiitti. Se menis, mutta kun se nyt ei mene. Tää on ihan sekaista. Toi tekee tästä hankalan ton laava. Tietysti jos se tulisi, ei se auta mitään, jos se laava on kuitenkin taas laava. Mikähän mä tekisin tänne kanssa sitten? Tässä on kiertää tää jotenkin. Olis tässä leveyttä. Toi on... Se on suojattu tuota laavaa, mutta se laavahan on löydetty, niin se pitää... Pitäis olla haittais mitään vaikka sen. Vetää varmaan alas tän seinän tästä. Jättäis sen laavan tonne. Joo, hyvä tosta. Silloin kun ei vielä tiennyt, mikä se on. Noita tommonen tuohon, ettei siinä ole. Tarviiks tää olla tässä, kun tää on valkoisen aluetta. Tää voi tässä olla. Tämä on se tuohon,
tähän tulee tuohon päälle, mitäs me sit sinne laittaa? Tähän tulee siihen päälle laittaa. Niin. Mä voisin tietysti kääntää toi reitti tulee tolleen. Voitais tehdä se seuraava väli tulee. Tästäkin kun tulee nää tänne, niin voitais periaatteessa niin siirtää vaikka tohon kohtaan tehdä semmonen tommonen ja tohon kohtaan tommonen ja kun hakkasin ton tonne tai tämmönen tekis tähän ja sit tekis vaikka tohon tommoset. Mikäs päin mä laitan sitten tuon vaikka tuolapäällä. Tuosta lähtis niinku käytävä sitten tonne ja toi olisi vaikka sitten joo, tuossa nyt ei periaatteessa tarvis olla edes, että se voi salakaa siitä vaikka. Tostakin vois tulla punaiset tohon. Tollaset. Siihen voi heittää sitä lamput päälle. Niin. Vois mennä kätevämpi. Olkoon näyttää toistaiseksi tuollakin lamppu. Toi lähtis tohon ja sitten kun se menee tosta tonne. Tässä voisi olla toinen alue. 1, 2, 3. Ja tommonen. Sitä ei ole liian lyhyt. Tohon. Tää on 4 pituinen, tää on vähän pitempi kuin normaalisti. Noi. Se lähti siitä sitten. Tonne. Toi menis tohon ja tässä ei olisi noin. Siinä kun toi käy, että tossa on noin. Niin. Mä annan sit tollaset tohon. Maatahan mulla ei ollu enempää, ei oo. Ei. Tosta noin, niin toi menis tonne ja tossa olis 3. Niin valkosta. Valkosta kiveä laittaa tosta. Ja sitten tonne. 1. Kyllä. No niin, tässä olis valkokiveä, se täytyy kaivaa ylös. Kyllä on yleensä vaikka kaivannut ne. Tohon pitää laittaa tommonen. Aika monimutkainen tää uusiminen, mut sit kun se on valmis, niin sitten se helpottaa tuot laajentamista sitten taas täällä, kun ei ole täytyy tommosia tehdä, ettei se olisi liian paljon se örkeä tilaa. 2, 3 ja tosta tommonen. Annetaan toi tosta pois edes, niin helpompi, että koko ajan vaihtaa näitä. Tommonen, tämähän olisi keskeltä sitten mistä tonne. Annetaan tohon vaikka tommonen. Tähän voisi mennä tässä kohdin, vaikka kun se tulee tästä kohdin, se ovi tulee tähän, niin onko sulla ovi jo tähän? Ei kun ovi ei tuu tähän. Ovi tulee tohon. Tuohon tulee ovi. Ei kun ovi siihen. Ajattelin. Toi tulee siihen. Siihen tulee tommonen kipiä. Tuohon tulee semmonen. Niin vitsi, taaskaan niitä lamppuja siellä. Lamputkin oli taas missä sattu. Lamppu pitää olla tossa. Ja niin tähän voisi tehdä tietysti. No, voisimme tietysti tehdäkin niitä silleen. Ja mä meinasin, että se olisi kaikki ollut samaa, mutta ehkä se on selkeämpi.
Ehkä tää on se, niin mä tuten mä voin laittaa, jos mulla on tota hakattua, niin menee pois. Vasi. Tänne. Tuossa olisi jotain lamppuja. Tohon ja tonne ja tohon. Joo, tuosta lähtee sitten taas tonne oma. Pitäisiköhän mun miettiä nyt, kumpaa suuntaan mä teen tätä sitten. Tänne puolelle mä teen tätä tuosta keskeltä katsottuna. Toi lähtee sitten tuo puolelle, se on koko leveänä tommonen. Tääkin on koko leveä. Tästä lähtee rappovet ja tästä lähtee eläheovet. Mitä? Ai niin, siellä on toi kiitto. Mulla tuossa tonne. Niin, tota noin, tosta tota, hakataan se noin pois. Vähän syvällä tää jatkuu. Oho, kaikki toi. Mitä? Tää on laajempi kuin, tää on isompi alue kuin. Kuinka iso tää on oikein? Tää laajenee tänne päin. Tuolla ei ollut. Tämä alue on isompi kuin mä. Tää yläosa. Tää jatkuu tänne. Siinä ei jatku. Vai semmosta. Semmosta. Taas uusi lakku. Jatkuuks tää muka täällä asti? Laitetaanpa sitten reuna. Itse se jatkuu alaspäin vielä. Tässä on pikkusen paljon tätä. Otetaan nyt vähän. Näin paljon tätä. Mahtuuks mulle olla 1000? Siihen loppu. On vielä yksi kerros alaspäin. Mutta on paksu tääkin taso. Siellä on sitten loppu. Annetaan vaikka tosta. Tai vielä syvempi. Siis vielä jatkuu syvyyssuunnassa. Laitan tohon yhden lampun tuohon kylkeen. Ei ole niin pimeä tää. Aika syvä monttu. Paljon kello on nyt sitten. Oi, 5 minuuttia. Ai, en mä päässyt sinne maanpintaan asti. Vielä täytyy varmaan käydä vielä lopuksi sitten maanpinnaan katsomassa, mitä siellä oikein on tälläkin. Nyt täällä aamaimella. Tuossa päällähän se maapinta on ja päällähän se mun perustaloalueeni on, mutta kun syvä monttu on tääkin kyllä. Ja se jatkuu vielä. Ja rautaa löytyi sieltä alta. Timantit olisi kivoja. Näissä korkeuksissa niitä voisi olla. Timanttiakin voisi löytyä, mutta ei löytynyt tällä kertaa. Mennään tässä olla itse tässä ylempänä. Rautaa on, mutta otan vähän tosta, missä mulla näkyy tää. Tuolla on 7. Otan graniitit tosta pois ja mennään siihen tosta.
tuonne päin. Voi se loukkaa. Päästään tämmönen, minkä päällä voi seistä, kun valtaan näitä. Näin. Ja vielä jatkuu syvemmälle. Otetaan nää tästä ensiksi. Oi, joutui ihan pudottu, hypätty alas. Ei sentään mennyt. Ja nyt on otettava yksi leipä. Yksi leipä taas tuohon itselle. Nälkä painaa taas päälle. Sitten kun ruoka loppuu, niin sitten on pakko ainakin lähteä ylös. Otetaan noin raudat tuosta, jos se ei ole. Ajusi sekin sitten. No, mennään tohon noin. Ei oo taas, on noin 64 vielä noin tossa. No, joo. Niin, kun on vielä hakkuja. En mä tiedä vielä. Ja valkone jatkuu syvemmä. Se laajeni. Iso nee tonne taas. Otetaan toi pois, niin saadaan tuosta. Ei tullut punaista kajoo. Mitä se olisi tuolla ollakin? No hitsi, siellä on ollakin. En mä näe tästä. Tuolla on punakiveä. On pakko ottaa tästä pois, että pääsen tuonne. Mites se laulaa? Se jatkuu tonne. No joo, nyt katsoo. Otan tosta keskeltä. Ai ei, siinä on paha. Ei, se on graniittia. Kuinka pysyvää tää jatkuu? Siellä on hiakka. Soraalisia. Mä otan nää pois. Oho, sieltä tuli vähän purossa. Mä otan tän siitä. Hyvä sen täppä. Tossa on oi joi, tämähän on. Mitäs me nyt tehdään? Täällähän on vaikka mitä. Tuohon vasta ollaan tultu. Pikkule. Oi helkutti. Mikä monttu. Kauhea monttu. Täällä vaan kaivetaan, niin kauan kaivetaan, kun päästään olemaksi, täällä tulee laavaa. Timotti! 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 Ei nyt voi lopettaa! Timotti! 10 minuuttia lisäaikaa. Timotti! Jos kello soi Timotti merkiksi. Täytyy Timotti. Nyt täytyy ottaa tästä pois. Mutta pomppaa tähän ja... Otetaan tähän näitä pois. Tuosta vähän semmoista polkua tonne tästä. Timantti. Ja graniitin seasta on timantti. Otetaan tuotakin noita poikki noita. Soraamme kyllä ei haita sieltä. Ei vaan, ettei vaan ala tuota laavavirtaa tänne. Sitä aina vähän pelkää. Ei me sorasta välitetä. Siitä milles tasolla ollaan? Kuus tasolla ollaan. On pohja. Pohjataso näkyy tuolla. Milles mä pääsen pois tästä? Oho. Tosta hyppää. Ei oo mikään helppo. Voimme tän sorankin tästä kyllä hakkaa, että irti, koska tää on edes. Siellä on pohjamaa. Mä tätä soraa niinku silleen välitä tästä sorasta. Ton timantin mä haluan, mut ei vie.
Jaha, pitäisikö mun tuot graniittin ottaa tuosta vierestä, että jos et, siellä on mutta karainen alla. Timantti on siinä, mutta onko ton alla timantti? Ei ole. Onko ton alla timantti? Toinen timantti. Oi oi, kannatti kaivaa sinne päin. Kova. Kaksi timanttia siellä. Onko ton alla? Entäs tuolla? Pakko katsoa, että on nyt timantti enemmän. Kolme timanttia on. Nyt on vähän vaikea tilanne. Kyllä on hirveä kaivanto tässä nyt. Mitäs me päästään käymään yläkerrassa? Mä pääsen tonne. En mä pääse. Huhhummikä luola tuli tonne. Ois tää ympäri. Mä en tästä nyt kauheesti kukaan tähän pompi varmaankaan. Kyllä tuli kova luola. Siellä on timantit. Mennään hakemaan timantit pois vielä. Taidetaan lopetella tää peli. Jatketaan tästä mihin jäätiin seuraavalla kerralla. Timantit vielä otetaan. Ei tänne maharu. Ei mun maharu. Tilaa jo. Pitää viedä tavaraa vähemmäksi. Timantit on siellä. No pysyyhän ne siellä tietysti. Eihän ne sieltä. Siellä ne paremmin pysyy. Missäs meidän koti täällä tossa? Me ei löytä kotia enää. Itse löydettiin timantteja ihan pohjakerroksessa melkein. Tossa on tyhjä laatikko. Laitetaan sinne. Täällä on pikkusen dioreettia nyt meillä. Tuosta voidaan vaikka ottaa vähän graniittia tuohon vaikka. Diotriittiä tullut nyt raudatuotanne tuohon alareunaan. Ja sorat. Ja lasit. Diotriittiä meillä on aika paljon. Jo tähän mennessä kaivettu. Toivon, että vaikka tuohon vielä. Noit me tarvitaan siellä. Ja tuotakin voidaan. Tuota me tarvitaan nyt, kun me mennään kaivamaan. Timantit pois. Pikkusen kova luola. Hehehe. Sen verran aikaa vielä käytetään, että täällä on mennyt tälleen. Olisi tietysti tullut hyvä kaivaa tää silleen, että katsotaas. Katsotaasko mä täältä. Ei hitsi. Se jatkuu tonne. Ei päästä tonne päin. Ja toi jatkuu tonne. Toi jatkuu tonne ja tää jatkuu tänne. Mä olisin ottanut laittaa jo. No siinä oli. Mä en tiedä tästä sorasta, että kaivetaanko me se esiin vai. No soraa saa muualtakin, että se ei nyt ole. Sora ei nyt, en tiedä, niin tarvitaanko me soraa. Onko sitä varmaan saa muualtakin. Eipä me sit varmaan kaiveta. Se mieltä niin paljon sitten, että koprestoneet taas multa. Joo, pitäisikö me otetaan, mitähän me ton kanssa tein, jos nyt tuo jatkuu tonne. Pannaan siihen valo, niin nää vähän se. No niin, tulee edes niitä. Jälkeen voi. Ja se jatkuu sinne. Mä oon nyt periaatteessa ollut, että on kakkana kaikki. Mikäs tää on, että jos se jatkuu tolleen. Se loppua. Älä vaan saa, että tuli joku toinen esiintymä. Ja sitten punakivi. Ja punakivi tuli sieltä, että tosta en uskalla kaivaa nyt, kun mä olen tämmöisessä paikassa. Pakko kaivaa tästä vähän ylempään, niin me saan noita auki. Joo, vieläkö mullakin hakku on, mutta eikö hakku?
vihreä ja viime. Että mitäs mä ton saan? Mä saan kun sit tuolta kautta. No niin, nyt mä saan toikin tuolla samalla tavalla. Tonne mä pääsen nyt, noin mä voin ottaa kiinni. Ja täällä ei ollut enää. Hyvä, että no, edes ne saa kiinni. Tossa on tommonen, te oli tota tonne. Onks se siellä alla? Tai jos saa pohja muuta alle, pannaan noin tonne. Niin, tää on vähän vaikee tilanne. Toi on tota, tuolla alla. Älä vaan saa, milläs mä ton tuot saan tuolla kolosta? Ei se nyt saa muuta kuin tolleen laittamaan päälle toiseen tonne ja tonne. No niin, nythän mä pääsin tähän asti. Otan ton punakiven tosta nyt. Mä pääsen sinne. Mä pääsen näin. Se on punakiveä lisää. Tosi vaikee. Onks tarvis mä tosta jotain? Teen tän pohjan tähän, että mä katsotte helpompi kävellä tässä. Vähän on vaikee, tulee aika pitkä tonne niinku jatkuu. Ei oo mikään helppo tonne alle päin, toki jatkuu tonne. Mä en tiedä kuinka paljon mä joudun tosta kaivamaan. Ja se jatkuu sinne. Mun täytyy varmaan todeta, että tää jää tonne päin vielä tekemättä. Se on, mä oon niin syvälläkin, että katsotaan tästä mitä. Itse mä otan noit timantit ja tullaan toista jatkamaan. Otetaan vielä timantti. Joo, nää mä otetaan. Sitten me lähdettiin ylös kertaa, tullaan toista. Pannaan vähän valoja tänne ettei. Tää on Steami-pelini. Joo, taas se soi. Mistä mä pääsen ylös? Mistä mä tulin tänne? Tosta. Tosta mä varmaan tulin. Huhhuh, siinä on aika kova luola, että siellä on. Siellä oli timantit, no tuolla asti oli timantit pohjalla, että siellä on missäs päin meidän koti on. Katto pään päälle, tänne mennään ja pannaan turva-arkkuun, pannaan timantit turva-arkkuun, minkälaiset kamat meillä nyt on, vaatteet. Oho, 4, saatais timanttijalakineet, tekisiköhän timanttijalakineet. Timanttimiekka, niin, no. Mä en tiedä paljonko mulla on timanttia. Pitäisikö mun käydä vielä viimeisen kerran käydä pinnassa. Viedään noi andesiivit. Noi voi jättää tänne ja tavarat, muut tavarat jätetään tänne. Ei me rahata niitä pintaa. Pintamaalle. Kyllä me tarvitaan niitä siellä. No kiviä me tarvitaan tulevaisuudessa sielläkin. Mutta katsotaan mitä meillä täällä oli sitten. Mulla on täälläkin tarvitsisi kiveä. Noi viedään ylös ja limapallot liikutetaan ylös, koska niitä me tarvitaan siellä ja hiiltäkin voitais viedä tota täältä 15 ylös. Ja tota, toi hakku meetetään tänne, kun täällä sitä tarvitaan ja lapiot, millaista sitä. Oliks me muita näitä? En mä kuin 2. Mennään sinne ylös kattoo mitä siellä korkeuksissa on tänä päivänä. Tuolla ei mitään. Näetti. Vauhtilla mennään tässä kaikkien nyrkkien ohi. Eli peräs pysyvät. Näin me tultiin pinnalle. Mennään sitten noita tikkaita kohden tosta. Tämmöstä meillä täällä on. Voi kun viljat on kasvanut. Yö on tullut tonne. Sinne on yö tullut. Joo, tässä pitää. Onko se sovi? Siellä on.
sokeriruoko kasvannut. Ei pitääkään, miten sovetaan pitää olla. Possuja, lehmiä, lampaita ei oo. Lampaat on siellä toisessa paikassa. Koiri oli kiinni. Siinä on tota luukkua mukana. Mennään tänne. Pääsen tänne. Kotiin! Ahaa, täällä on meillä noita punakiveä. Aika hyvin on punakiveä. Viimapallo suotas laittaa tänne, on sen verran arvokkain. Toi tonne. Rautaa kyllä olisi ollut, mutta... Timantteja. Mitä me tehdään timantteja? Mä oon yhtään timantteja. Tuossa on viimapalloja. Mä oon viimapallot tonne samaan paikkaan. Ei oo. Ei oo enempää kultaahan. Tuossa on tietysti kultaharkkoja tuonut. Eiks tää oo tosiaan ole limapalloja enempää? Ai tossa olis paistettu ja... Nää tonne. Mistä me päästiin ovi? No niin mennään katsotaan tänne. Tänne. On yksi timantti ja timanttihakku olis. Joten timanttihakkua. Mä voin vielä senkin tonne. Mä muuten millään muista, että mulla on timanttihakku. Tässä porkkana ton punajuuri on. Joo, ruutia on. Viedään noin tonne. Ei tästä enää tuu semmoista monipeliä tästä, mutta katsotaan ehkä... Ai. Mikä mä jäi? Mä haluan nyt aukaista. Noniin. Vihroin jo viimein. 8 tuommoista, 5 rautaa, lasuriittiä, ton verran ja ton verran punakiveä. Joten meillä on 5 timaa, no me saatais päähine. Päähine saatais, pitäisikö meidän tehdä päähine? Kyllähän se päähine on, jalkine olisi kans aika hyvä tolla, kun srottia tulee, niin se on jalkine, että suojaisi. Kyllähän pääkin suojaa, pääkin olisi hyvä suojaa. Minä on se vähän semmonen, että jos pää on suojaamatta, niin timantti päähine olisi kova sana. Mutta toisaalta taas jalat olisi, niin ne juoksisi kovempaa. Päähähän se ampuu jouskariukko. No pannaan siihen päähineen ne kaikki timantit, en tiedä koskaan. Mä voin laittaa ne tähän. Ja muistin vastaajan, mä voin laittaa ne tähän. Munhan täytyy säilyä. Jos mun täytyy tehdä se lumouspöytä. Ei mä laitakaan niitä. Mä tarvin lumouspöydän. Mulla ei ole lumouspöytää ja muuten miten tehdään lumouspöytä? Mulla ei ole millään enää varmaan aikaa tehdä. Joo, jätetään seuraavaa kertaa lumouspöytää ja toivotaan, että ei mut hitsi. Onks mun puutavaraa? Onko mun puutavaraa? Onko tää puutavaraa? Ei mulla yhtään, että onks tossa? Tossa ei paljon mitään oo. Hakkaan tosta pois. Toi pois. Kiitos. Mä tarvin tän. Otan ne timantit mukaan. Kiitos. Lähti. Mennään tänne. Tänne. Hitsi, kun mä en pääse ovesta ulos. Lasken mut ovesta nyt ulos. Ensin katsotaan, ettei täällä ole tiedä ketään. Ai täällä olis ollu. Mä täällä olis siis ollut. Pannaas toi timantit tonne, kun me tarvitaan. Vai pannaas me tähän se laatikko. Pannaas tohon viereen timantit. Poikkeuksellisesti. Muuten mä en muista millään, että mä tarvitsen. Niin, pannaas tonne. Sinne niin tomaat. Siellä on timantit. Tee jo tähän lumouspöytä, niin sit mä muistan, että se... Siellä on nyt ne timantit sit lumouspöytää varten. Hyvä homma, niin saadaan varmasti tähän sitten tää. Tos puuttuu vielä niitä kirjahyllyjä. Rivi. Joo, tää oli hyvä tuoda ne tänne. Muuten ne unohtuu. Pitäisikö vaan ottaa vähän kun mä otan ruokaa loppuumaan. Joo, otetaan ne siitä vielä. Tai mitä voi loppuu kun mun ruokaa, mutta... Sen jäänyt, ei. Joo, mennään. Ei mä tiedä, jos loppuu, kun on täällä ruokaa, ettei sen kiinni ole siitä ollut.
Anna toi vielä lopetetaan. Tuohon ja pelätä tuon timanttihakku tänne. Marmuurilaks. Arvoesineet. Jes. Tähän loppu. Tässä olisi ollut kans sänkkä. Mut semmonen on semmonen, että semmosia, että vaikka tohon maisemaan. Tässä on parempi olla tää sisään. Siinä on meidän kerho. 31.3.2016 alettiin pelaa tämän peli. Joten on sitten on aika paljon aikaa. Pietetään näihin maisemiin tää peli. Tää oli siis valmistunut 15, ei oo valmistunut 15. Tää on Minecraft Realms 14 osa ja A-maailma ja 519 videonumero ja lauantai ilmestymispäivä 15. päivä 10. ja kello on 22.43 ja mulla on vielä 2 peliä tekemättä tänään, että tänä yönä, että semmoista. Joo, kiitos seuraavasta ja näkemiin.